Terve! Jatketaan Bemarin kanssa tässäkin jaksossa. Keskitytään tällä kertaa pelkästään tuohon moottoriin ja sen vikojen löytämiseen. Mä löysin sieltä 4 erillistä vikaa. Aion tässä jaksossa ne luetella ja myös se diagnostiikka, miten niihin vikoihin päädyin. Lisäksi tässä jaksossa voitaisiin aloittaa tuo kustannusten listaaminen. Tarkoituksena on listata kaikki kulut, mitä tähän autoon menee. Työkaluja en siihen laske. Voin kyllä kertoa työkalujen hankintahinnat, mutta ei oikeastaan mitään järkeä summata niitä tähän yhteen autoon, koska mä aion käyttää niitä myöhemminkin. Aloitetaan vaikka siitä, paljonko aihio mulle maksoi. Eli mä maksoin siitä 2250. Sitä voi miettiä, onko se paljon vai vähän. Näissä Bemareissa on semmoinen jännä juttu, että talvisaikaa vanhat takaveton Bemarit on kalliimpia, kesäaikaa halvempia. Se on ihan merkittävä se ero. Tässä vaiheessa nyt kun mä oon saanut koneen käymään kunnolla, niin mä olen oikeastaan sitä mieltä, että tää oli ihan hyvä hankinta. Tuo kori sinänsä ei ole monenkaan 100 € arvoinen, mutta toimiva tekniikka sen sijaan on ihan ok. Mutta tosiaan kone käy siis todella hyvin tässä vaiheessa. Mä sain kaikki viat sitten korjattua. Päästään siirtyy seuraavissa jaksoissa sitten pikkasen eteenpäin. Käydään läpi tässä vaiheelta, miten ne viat saatiin fiksattua. Tuli aikana hankittua tämmönen Bluetoothilla toimiva OBD2-systeemi. Tää on ollut tosi hyvä. Tällä on saanut 2007 vuosimalli E93 Bemaristakin koodit ja tuosta omasta Kiasta ja aika monesta muustakin autosta. Toivotaan, että se toimii myös tässä. Tämä kännykkäversio tästä vikakoodin lukijasta näyttää tältä. Se on nimeltään iCar Scan. Ja tosta kun mä noita vikakoodeja on katsellut, niin kaikki viittaisi tässä vaiheessa jotenkin tuohon kakkosbankin lambdaan. Ja se kakkoslambda, se olisi tuolla. Pankki 2, kun taas 1 on tuossa. Siitä voisi vaikka aloittaa vaihtamalla ton. Siinä se olisi. Ainakaan se ei ole ihan uusi. Tästä kaikista ruosteista päätellen. No niin, Motonetista tuli haettu uusi lambda-anturi. Motonetti on kätevä paikka, kun sieltä voi tuosta vierestä 8 illalla käydä hakemassa kamaa. Ja se olisi siinä. Taisin testata, että nuo liittimet on, se on varmasti oikee. Sitten kokeillaan. Varausakooditkin täsmää. Kyllä tää on selvästi ihan oikee. Jes, tällä mennään. Se on siellä. Tästä vielä live-datat pikku ajolenkin jälkeen talteen. Näyttää tolta. Selvästi on nyt joku vikatila päällä, se pätkii. Täällä puolella näyttää tältä. Kokeillaan käynnistää ja sammuttaa. Niin sammutin auto ja käynnistin uudelleen, niin lähtee tämmöstä tapahtumaan. Kävin ostamassa maalikaupasta tämmösen tyhjän maalipöntön. Tämmösiä paineilmaliittimiä. Tarkoitus olisi tästä virittää. Tuossa on letkua, painemittarit. Tarkoitus olisi tehdä tosta semmonen oma savutesteri. Elikkä tuolla tavalla tuli laitettua, eli tämmöisellä kemiallisella metallilla sen kiinni ja vastamutterit taakse. Ja sisälle sinne laitettaisiin riepua ja mineraaliöljyä.
Tää on tämmöistä puhistettua puhdasta mineraaliöljyä. Se olisi nyt siinä. Kokoamiseen meni noin 10 minuuttia. Eli tosta puristimella se vähän tukee, ettei tuosta lähde kippaamaan. Tuolla alla on magneetilla kiinni kuumailmapuhallin. Ja tässä on tämä systeemi, minkä mä oon aikanaan tehnyt sylintereiden ohivuotomittausta varten. Eli siinä on painelmaletkut ja tosta kun laittaa, niin saa vähitellen pienen paineen. Ja tarkoitus on semmoista puolta baaria maksimissaan laittaa painetta, että se onkin tärkeä. Tuosta voi säätää virtausta. Sitten vaan laitetaan kuumenemaan ja katsotaan lähteekö tulemaan savua. No niin, se on tuossa parikymmentä minuuttia nyt puhallellut. Nyt alkaa jo ihan ok tulemaan tosta, kun pannaan vähän painetta, niin okei, vielä 5 min saako antaa olla, niin nyt alkaa olemaan jo tosi reilu tuo kärry, eli nyt on aika hyvä. Tällä mennään. Siinä on tuollainen viritys. Pikkasen savua tulee noista liitoksista, mutta nyt kun on vähän aikaa mennyt, niin tuolta ja näkyykö osoittaa. Sieltähän tulee. Sieltä on joku tollanen, niin kuin olisi joku letku kokonaan irti. Jos mä paan sen sormen päähälle siinä, niin mistään muualta en. Ihan vähän tulee tosta mulla on peukalo, mihin menee toi jarru, mikä tää on, jarru, alipaineliitin. Okei, eli ihan selväksi vuodoksi ainakin paljastui toi tuossa imusarjan päässä joku tällainen juttu, mistä tuli ihan suoraan ilma pihalle. Mä en nyt millään keksi mikä se oikeastaan on, mutta tekisi mieli kokeilla laittaa se tukkoon ja katsoa kuin käy sitten. Tosis tyhjäkäynnillä auto ton jälkeen, kun se vuodon korjas. Lambdat näyttäisi tuommoista. Ja kävisikö se niin kuin laihalla ja tää trimmi korjaa sitä ylöspäin. Se varmaan saavuttaa tossa kohta, se menee johonkin vikatilaan ja lähtee sitten nollaamaan noita. Eli varsinaisesti ei huomaa mitään eroa. Mä laitoin tähän tällaisen putken vaan ja tukin sen pään. Sitä voisi kokeilla vaihtaa sen Lambda 1:nkin. Nyt on vaihdettu molemmat Lambdat, kaikki nollattu. Edelleen toi 2 teki jännitepiikkiä. Ilmamassamittari näyttää kai jokseenkin normaaleja lukuja tällä hetkellä. Nyt tuli vaihdettua sitten ensin nämä Lambdat, kokeilin vaihtaa ristiin, että siirtyykö vika. Mutta jotenkin se ei sit oikein saanut selkoa, niin mä päätin sitten vaihtaa ja hain myös sen toisen Lambda uuden, että molemmat on nyt uusia. Ja ei silleen vaikuttanut oikein mitenkään, että heti alkoi tulla näihin 3 taimaiseen sylinterin niitä misfireja. Mä oon kattonut, että nämä puolat on ainakin vaihdettu eri aikana. Ajattelin nyt kokeilla, että mä vaihdan nämä puolat 3 ekaa, vaihdan tonne taakse ristiin ja katon samalla tulpat. Tulpat pitäisi olla uudet.
Okei, tulpat näytti hyvältä. Nyt on noin puolat vaihdettu ristiin. No selvästi nämä on premia ja nämä on jotakin ihan no name juttua, eikä sikäli tää premikään mikään alkuperäis. Tai no hetkinen, ne on siinä BMW-koodi. Mahdollisesti nämä on jotain alkuperäislaatuisia sitten. No, mutta nyt taas testaamaan vikakoodit nollille ja katsotaan kun käy. Vikakoodit nollattu ja sitten taas kokeillaan, että miten käy. Ja tuo kakkospänkki sekoilemaan pahasti. Tuon arvon kuuluisi seilata sen 0,1 ja 0,1 väliä aika tasaiseen, vähän niin kuin tää tekee. Toi näyttää huonolta. Kyllä se siihen kakkosbänkkiin edelleen menee, ei ollut puolissa ainakaan vika, eli voidaan lopettaa testi tähän. Nyt on maffi otettu irti. Katsotaan mihin lähtee säädöt nyt menemään. Nollasin vikakoodit. Ihmettelen vaan, että millä perusteella se lähtee noita säätöjä tekemään. Katsoin netistä, että tähän liittyy tähän lambdoihin ja niiden lämmitykseen niin tämmöiset sulakkeet, joka löytyy täältä kytkentäasiasta. Mutta sulakkeet oli kunnossa, että se olisikin ollut liian helppo. Mutta jotain hämminkiä, jotain outoa niissä on niissä lambda-arvoissa, mutta tuossa viikonloppuna saan varmaan lainaa hetkeksi aikaa ton MAF-anturin ehjän, niin pääsee testaamaan, että se on ainakin olisi kunnossa. Tuossa on tosiaan moottoriohjaus. Katsoin, että nämä kaapelit on, liittimetkin kävin tosta läpi, ne on noita lambda-antureille meneviä. Ja eipä niistä nyt paljon. Tuossa on joku maadotuspistekin sille. Nämä näyttää kaikki ihan hyvältä. Ei niissä mitään visuaalisella tarkastelulla mitään erota. Nämäkin liittyy, nämä releet ilmeisesti siihen lämmitykseen. Se tuntuu, että se lämmityskin saattaa toimia kyllä. Mutta eipä näistä releistä mitenkään hypistelemällä paljon tietenkään tiedä. Mutta joo, tossa on toi boksi. Semmoistakin mä mietin, että voisiko siinä boksissa, että joku on sinne ajanut jonkun lastuun sisään ja tehnyt jonkun viritysohjelman siihen, että se ei sen takia toimi, mutta vaikea sanoa. Tässä ehkä vetää se pois tuolta ja katsoa, että jos luulisin, että joku laittaisi joku tarraa siihen, että jos sinne jotain tehty. Selvittelyt jatkuu. Rupesin katsoa näitä. Nämä on katalysaattorin jälkeisiä lambdoja ja näissäkin on sama juttu, mikä BMW suunnitellut sillä, että nämä on todella helppo kytkeä väärin päin. Kokeeksi tässä käydessä irti tämän päädyn? Täytyy katsoa mihin tuo johto menee, onko se 1 vai 2. Ja Tietskari sanoo, että se on Bank 1 lambda katalysaattorin jälkeen. Pelastui toinenkin. Ja nyt on tää taaempi irrotettuna. Nollasin välissä vikakoodit ja nyt on Bank 2 lambda katalysaattorin jälkeen. Täytyy kokeilla ajaa sitä tuohon pukkien päälle ja katsoa mihin ne lambdat menee. No niin, auto on siinä tukevasti nyt pukeilla. Näitä yleensä aina ton tunkin vielä ihan siihen varalle ja mennään kurkkaamaan sinne alle. Mitä siellä näyttää? Valoja mukaan. Peili tietysti valmiiksi. Mut joo, pitää katsoa, että mihin noi menee tuolta ylhäältä.
näkyyköhän se, mihin se oikein tarkentaa. Ja katsoo, että ne menee oikein. Siinä on nyt toisessa johdossa pandu kiinni. Ja tämä on hetkinen, tarkistetaan nyt vielä, että se... Tämän mä katoin jo, että tää on nyt sen Bank 2. Et sillä päin ne tässä nämä ainakin on, että toi on taka, tää on etu, eli ne on niin kuin noin loogisesti. Nyt mä heitän ton niin kuin tonne alas ja katsotaan alhaalta sitten, että mihin se sieltä tulee. Kyllä se on se kakkonen, eli kakkospakosarja. Eli näyttäisi olevan ainakin noin ihan oikein. Tässä samalla pystyy vilkaisemaan myös täällä, kun täällä alla kerran ollaan, että onko se pysynyt sokka paikallaan, ja tuossa suurin piirtein kuvan keskellä näkyy se sokka tuossa. Eli tää oli se vaihteen siirtimen sokka, mikä irtos, ja siihen mun pitää ne puslat ja kaikki vaihtaa. Toi peräpääkin tuolla on jollakin ihme tämmöisellä letkukkiristimellä kiinni. Ja tosiaan kaikki liikkuu ja heiluu tosi hervottomasti. Kyllä sieltä vaihteet löytyy, mutta välillä pitää aina pikkasen varovasti katsoa. Näyttäisi vähän, että tuosta toi koko toi taka osa ehkä puuttuu kokonaan. Sillä kuuluisi olla joku semmonen kumipusla. Lambda-selvittelyt tässä jatkuu tällä kertaa sillä tavalla, että rupesin näitä liittimiä ja oikeastaan tätä johtojen kuntoa tsekkaamaan. Eli tämä pistoke on lambdoille. Sitten kun netistä katsoo, niin tuossa on nuo numerot näissä liittimissä. Niille numeroille löytyy selitys, mikä mihinkin menee. Sitten näiden värien mukaan siikannut tätä kakkoslambdan liitintä, ja tuolla on nuo pinnit. Sinne mä kytken aina tämän toisen pään tosta mittarista, ja toisella päällä testaa täältä päästä, että mikä on vastusarvo, ja sillä yritän selvittää tuossa, että voiko siellä olla jotakin oikosulkuja, ja varmaan vielä uusi testi sitten sillä tavalla, että toinen pää kytken maahan ja sitten tsekkaa vielä, että mikään niistä johdoista ei olisi suoraan oikosuljettuna. Eli tuohon paperiin mä oon merkannut numerot, löytyy netistä, että mikäkin pitää olla. Sitten kaivaa sen oikean numeron tuosta liittimestä. Pidän siinä kiinni toista päätä. Toinen pää tuonne toiseen päähän oikeaan väriin kytkettynä, ja tuosta voi katsoa, että mitä sen vastus tällä hetkellä näyttää. Eli hyvin johtaa silloin, kun toi vastus on lähellä nollaa ja ihan tommonen muutama oomi tai alle, niin se johtaa ihan hyvin. Pitihän se tänne ekuun sisällekin kurkata, ettei se ole saanut vaikka vettä sisäänsä tai jotain muuta damagea, ja eihän tästä nyt silleen mitään näkyvää tietenkään löydy. En mä tiedä. Liittimet näyttää, tossa on noin lambdan liittimet. Kaikki pinnit näyttää ihan hyvältä, ja laitoin niihin jo semmoista kontaktispreitä tai semmoista, on putsattu. Eipä tästä nyt enempää viisastu, kansi kiinni ja selvittelyt jatkuu. Yksi temppu näihin ongelmiin on tietenkin, että jos akuvaraus pääsee vähän alhaiseksi, niin sekin vaikuttaa aika paljon tuohon ekuun toimintaan, ja siinä on nyt vähän
latailu meneillään ja sitten mä teen tämmöisen hyppykaapelin myös tuosta maadotusjohdosta, että pystyy tekemään tämmöistä jännitteen niin kuin pudotustestejä. Mutta se antaa nyt ladata vähän aikaa. Yksi mitä mä tässä välissä nyt alan vähän tekemään, niin mä katson vielä, ettei mikään näistä johdoista, koska se antaa tosi outoja lukemia aina toi lambda, ettei ne olisi jotenkin niin kuin siellä olisi joku oikosulku niissä johdoissa, niin kokeillaan sitä. Heti aika mielenkiintoinen löydös, kun tää on se kakkosen lambdan johdin ja kun otan keltaisen ja ruskeen, eli keltainen johto ja testaa tätä ruskeeta. Sehän näyttää, että ne on yhdessä ne piuhat. Nyt ne siis tuolta toisesta päästä ei ole kiinni ekuussa, eli tää on pelkkä, tää johdin menee tonne, eikä mihinkään siellä päässä kiinni. Joten täytyy olla tästä matkalta, missä täytyy olla oikosulku jossakin. Se melkein jo sain nämä kaapelit kaikki täältä tulemaan. Mä olisin ottanut kaikki irti ja purkanut nämä suojat ja katsonut missä se vika on. Mutta eiköhän siellä mene joku yksi menee tonne jonnekin vaihelaatikolle. Siinä on joku systeemi siellä kiinni. Täytyy varmaan mönkiä tonne alle taas. Että en tiedä näkyykö tästä paljon, mutta tuo se piuha on. Se menee tuolta vaihelaatikon toiselle puolelle ja siinä se on tää. Sieltähän ne tuli kaikki kaapelit, ne on nyt tuossa. Täältä yritin jänkeä niitä pienestä raosta tuolta tulemaan, että yksitellen kaikkia näitä liittimiä. Sitten vasta lopuksi huomasin, että tässä on tämmönen muovi, jonka vaan irrottamalla olisi kaikki onnistunut tietenkin helpommin. Ei sitä mitään ohjeita aleta lukemaan. Tuosta mä varmaan teippaukstavaa ja katon saisinko mä näitä. Tuostakin menee joku läjä piuhoja sitten taas jonnekin aivan eri paikkaan, joka ei lähekkään. Sen verran sain purettua sitä, että tosta näkee nuo piuhat. Tuo punainen piuha, mä tiedän, että se menee täällä jonnekin muualle kuin tähän liittimeen. Sieltä tulee suoraan, tai itse asiassa menee suoraan tänne sulakeboksiin. Mä en sitä saa irti, mutta mä voisin purkaa yksitellen noin 3 muuta johtoa. Kun mä en haluaisi leikata auki taas tätä suojaa. Tää on tämmönen suojasukka. Jos mä sen vedän auki, niin mä joudun sen jollain teippivirityksellä sitten vetämään takaisin, eikä sekään kuin hyvä. Mutta mä pystyisin nuo liittimet irrottaan tosta ja vetää, kun ongelma oli kuitenkin tää ruskea ja keltainen, niin mä voisin vetää siitä läpi tonne ja katsoa missä kunnossa ne on. En kyllä tiedä saako niitä takaisin nää sitten siihen. Niin, ehkä se olisi sama vetää tää auki vaan. No. Lähdin vetämään auki tosiaan sitten vaan saksilla kylmästi ja välillä jo ajattelin, että eipä tästä taida mitään löytyä tavan turhaa. Mutta tästä tarkentaako se? Nämähän on ihan selvästi sulanut. Tää on tarttunut kiinnikin tää suoja.
Siitähän se löytyi vika. Aivan selvä. Jos sanotte täysin varma tapaus. Tilasin netistä jo valmiiksi semmoisen Boschin Lambda-antureille tehtävän liitoskappaleen, millä voi näitä jatkaa, ja meinasin, että laitan tuosta pienen pätkän poikki. Tässä oli sen verran ylimääräistä johtoa. Ei ollutkaan ihan hirveän helppo löytää mitään johtosarjaa tähän, niin täytyy koittaa nyt, toimisiko se, jos fiksaa tämän. Mutta se on aika tarkkaa tämä johtojen jatkaminen, kun vaikka aika uskomattomalta kuulostaa, mutta tämä Lambda-anturi hengittää näiden johtojen läpi ja saa sieltä sen referenssihappipitoisuuden, ja se happiero sitten siellä Lambdan toisessa päässä, se on se, joka kehittää sitä jännitettä siihen, joten näitä ei missään tapauksessa saa juottamalla liittää näitä johtoja, ja siinä on se Boschin liitin. Kympillä löytyi netistä, niin tilasin sellaisen valmiiksi, niin se pitäisi mahdollistaa sen, että se pääsee ikään kuin se ilma kulkee täällä johtimen sisälläkin. Mutta en malta olla kokeilematta jo nyt jollain muilla liittimillä kuitenkin, että lähtisikö se toimii. Ja tässä on pengoinkin vähän varastoa, mitä kaikkea täällä mulla on sattuisi olemaan, näitä liittimiä. Näitä varmaan korvetteja tullut joskus hankittua. Toi on vähän liian iso. Tässä olisi niinku se on 0,5 toi johto, eli onkohan tässä vielä semmonen niin kuin lämmitettävä kutisteliitos päässä. En tiedä. Ja apiko omat pihditkin. No niin, nyt tuli askarreltua nämä valmiiksi, ja ei kyllä todellakaan täytä kriteerejä, että nämä olisi jonkin anturitekniikkaan ja jonnekin soveltuvia nämä liitokset. Mutta ne nyt pitää, sillä on oikeat johdot oikeassa paikassa ja ne pysyy siinä paikallaan. Vähän oli ongelma aina, pihdit ei varsinaisesti ole tuohon 0,5 johdolle, eikä niistä löydy oikeita noita puristusleukojakaan näihin. Mutta niin kuin sanoin, en malttanut olla nyt kokeilematta ennen kuin se tulee se kunnollinen liitin tosta. Mä ehkä sillä sitten yritän pärjätä. Ja sattumalta löytyi tämmöistä suojaputkeakin. Näitä on tullut kaikenlaisia joskus aikanaan hankittua, niin se voisi toimia tosi ihan hyvin. Sitten vaan muut osat nippuun ja kokeillaan. Kävin laittamassa sen vaihelaatikon liittimen takaisin. Sinnehän se meni. Sitten ei muuta kuin tosta eku kiinni ja ruvetaan kokeilemaan, että miltä arvot näyttää sitten. Niin joo, ja tietysti noin lamprat pitää nyt kytkeä vielä tosta. Sinne se meni, ja tässä on tämmöiset näppärät liittimet kaikissa. Ne ei väärin tuohon meekään, eli täytyy löytyä aina oikein. Tuolta löytyy oikein kaapeli tuohon väliin. Okei, siellä olisi nyt kaikki kytkettynä. Niin toi maadotuspiste siihen.
Okei, sitten vaan nämä kaapelit kiinni. Sitten kaikki on kytkettynä, niin tällä inpalla nollataan tosta ensinnäkin vikakoodit, mitä siellä on. Noin, ne on nollattu. Ja sitten toi F7 tosta nollataan myös nämä lambda, tämmöset kalibrointi- tai säätöarvot, mitä se sinne on säädellyt. Eli nyt pitäisi olla kaikki, jos katsotaan vikamuistia, pitäisi olla tyhjä, yes. Mä sen takia, periaatteessa sillä mun kännykkäsovelluksella pystyy tekemään myös nämä kaikki samat, mutta mä en ole ihan varma niistä kaikista valikoista, mikä mihinkin menee. Ja mä luulen, että mä kytken nyt sen kännykkäsovelluksen sen takia. Tässä on semmonen vika tässä ohjelmassa, että täällä pystyy lukemaan näitä absoluuttisia arvoja kyllä, mutta tää ei piirrä mitään graafia tästä. Tällä ei pysty piirtämään, ja se on justiin oleellista, kun seuraa noita lambda-arvoja, että näkee, että se tekee sitä sahausliikettä. Nämähän on nämä ei ole laajakaista lambdoja, mitkä pystyisi mittaamaan ihan oikeasti sitä, että kuinka paljon se on rikkaalla, kuinka paljon se on laihalla se seos, vaan tämä pystyy vaan kertomaan, että onko se rikkaalla vai laihalla, ja sitten moottori säätelee sitä edes takaisin vähän sen niin kuin keskiarvon molemmin puolin, jotta se tietää missä kohtaa se on. Ja jees, ne on nyt nollattu ja heti näyttää paljon lupaavammalta, että ei näytä 5 volttia niin kuin se aiemmin näytti, eli se näyttää nyt jotakin muuta lähtöarvoa. Jees, mä lyön ton kännykkäsovelluksen käyttöön ja vaan auton käyntiin. Tällaisia vikakoodeja lyhyen käyttämisen jälkeen. Tää on aikamoinen monivammapotilas, kun nyt olisi nuo lambdat tossa kiinni ja edelleen trimmiarvot aivan täysillä, eli käy selvästi tosi laihalla. Ja sit mikä helkkari tässä oikein käy armoton suhina. Mä oon tehnyt ennenkin tämmöstä, eli tämmöstä jarrucleaneria, kun suihkauttaa tänne ympäri konetta. Jos kierrokset nousee, niin se tarkoittaa, että se imee jostakin ilmaa. Ja sieltähän se aivan selvästi vuotaa ilmaa tästä jostain. Se on tää DISA-venttiili, hyvin tyypillinen paikka, mistä vuotaa. Noniin, ja sitten hommat jatkuu. Noniin, tällainen on DISA-venttiili. Bemarilla on ollut semmonen, en tiedä kenen keksintö se on, mutta se vaihtelee siis sen ton imusarjan ikään kuin pituutta. Eli se vetäisee tyhjäkäynnillä tämän läpän kiinni, jolloin ilmeisesti imusarjan pituus on pidempi. Ja sitten se muistaakseni 2400 kerroksessa aukaisee ton läpän, jolloin sallii enemmän ilmaa ja lyhyemmän matkan. Mutta musta vähän tuntuu, että tuli se ilma täältä tän akselin juuresta. Tuossa on tuonut joku alipaine läppä tai kalvosysteemi. Muuten tää vaikuttaa ihan tämmöiseltä napakalta, mutta ja netissä on semmonen testikin, että tosta pannaan toi kiinni
käännetään sitä läppää ja se pitäisi jäädä. Eli käännetään se noin ja sitten opaan sormen tuohon päälle. Jos se pitäisi jäädä jopa puoleen väliin näin ja sitten kun päästään sormen, niin teoriassa se voisi toimiakin, mutta ei sen kuulu vuotaa. Tää vähän tutkii, miten tämän kuuluu korjata. Tänään pääsin käymään Vantaan tiivistekeskuksessa, eli varmaan yksi isoimpia tiivisteiden toimittajia tällä alueella, ja se on Etran toimija, ja sieltä netistä kun katsoo oikeita kokoja näihin, niin sieltähän löytyi kunnolliset P-renkaat. Ja mä otin 2 eri kokoa, näin ei maksanut juuri mitään. Niin näillä. Tää BMW ei ole tarkoittanut koskaan tätä vaihdettavaksi, tätä tiivistettä, vaan se on tänne liimattu tai jotenkin valettu itse asiassa suoraan tänne tämmönen kuin silikooni. Eli se pitäisi nyt kaivaa pois sieltä siististi. Ja sitten laittaa tämmönen, tää on niinku fluorokumia vitoni, tämmöisellä tavaramerkillä toimitettavaa, tosi hyvää ainetta, kestää kaikkia synteettisiä öljyjä sun muuta ja tosi hyvä lämmönkesto sun muuta. Mutta pitäisi nyt jotenkin siististi yrittää kaivaa tosta pois. Se on siellä varmaan aika tiukassa, pitää versiä kaapia oikein kunnolla. No niin, alkaa olla valmista. Aika hyvin oikeastaan sain kyllä siististi pois ton vanhan tiivisteen, ja YouTubesta kun katsoo jengiä miten ne on tätä tehnyt, niin aika huonon näköiseksi jättänyt sen. Mutta tossa on tärkeää, että myös tää sisäpinta tulee hyvin puhtaaksi, koska se O-rengas kuitenkin sieltäkin niinku pitää. Ja on 2 kokoista näitä O-renkaita, niin kokeillaan nyt vaikka isompaa tohon, että jos se mätsää hyvin, niin mennään sillä. Ainakin aika sopivan tiukka se tuntuu olevan, että vaikuttaisi tosi hyvältä. Joo. Ehkä mä pikkasempaa kevyesti jotain öljyä tohon, että se menee nätisti tonne pohjaan ja sitten testaamaan. Tisa tuli laitettua takaisin. Aika semmonen napaka oloinen, ja sitä kun kitkuttelin, niin ihan hienosti se sinne meni. En viittinyt nyt erikseen kaikki kuvata. Nyt se olisi varmaan taas totuuden hetket. Saas nähdä mitä nyt tällä kertaa ilmenee. Jos toi on kunnossa, niin seuraava vika. Viat nollattu ja siinä on systeemit kytketty. Virta pitää olla päällä ja sitten ei muuta kuin kuulostaa tosi pahalta. Trimmiarvot, noin meni sekaisin jo. Vielä vikakoodeja.
kuulosti aika kamalalta tuo äskeinen, eli selvästi semmosia pätkimisiä ihan niinku todella laihasta seoksesta. Ja yksi paljastui ainakin toi jarru tehostajan, tää on tämmönen venttiili. Mä tiesin tänne, että tää on niinku aika huono. Mulla oli siinä ilmastointiteippi päällä, että ihan vaan, että se vähän paremmin pitäisi. Mutta se teippi itse asiassa esti sen, että mä en ollut nähnyt, kun mä oon tässä töninyt tätä letkua. Niin sehän on irronnut. Eli erittäin mahdollinen vianaiheuttaja tällä kertaa. Koitan fiksata toi ja sit kokeillaan uudelleen. Siellä se nyt on. Epoksiliimat. Kyllä oli jotenkin hankala laittaa, mutta sinne se on nyt liimattu ja sitten kun se kuivaa, niin lyön ton tosta uudella klemmarilla. Tai tää originaali tommonen joku metallisinkilä. Sitä siihen ei saa takaisin. No niin, ihan täysin eri ääni kellossa heti. Paljon paremmin käy. Tästä näkee heti tietenkin, että noi lamprat ei ole kytkettynä. Eli sammutetaan ja lyödään vielä nekin kiinni, niin sit katsotaan kuin käy. Lamprat kytkettynä. Edelleen siis toi mun liitos. Auto käy tosi hyvin nyt. Myös trimmiarvot aivan todella hyvällä tasolla. Pyörii koko ajan tuossa +-5% niin kuin kuuluukin. Ja myös lamppiarvot, näiden kuuluu seilata 0,1 ja 0,9 väliin ja oikeastaan koko ajan niitä kuuluisi sahata tällä tavalla. Aivan kuten ne tekeekin. Joo. Oikeastaan näin hyvin se ei ole käynyt vielä kertaakaan. Täytyy käydä heittämässä kunnon ajolenkkiä. Ajolenkki vedetty nyt. Ei yhtään vikakoodia. Lambda-arvot käyvät täydellisiä. Kaikki näyttää nyt hyvältä ja kone pelaa nyt hienosti. Nyt on ehkä aikaa pikkusen perehtyä niihin muihin ongelmiin, mitä siinä on. Ja alkaa miettiä vähitellen niitä kaaria sisälle. Hankkii penkkejä, vöitä. Pitää hitsata se perä kiinni, se paukkuu. Aina kun vedättää täyskaasulla, niin joku siellä lonksahtaa ja paukahtaa siellä perässä. Se on hyvin tyypillinen juttu näissä. Se itse asiassa se kori pääsee jotenkin jopa ihan vähän halkeamaan sieltä takaa. Pitää hitsata umpeen ja hitsata sinne semmoset vahvistukset. Mut joo, meinas vähän usko loppuu välissä, mutta sinnikkäästi kun jaksaa kaikki yksittäisiä vikoja vaan 2 kertaa tarkistaa, niin kyllä siitä. Hyvää yötä.